paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Hola, meikäläisen nimi on Jon Toloks ja tervetuloa uuden videon pariin. No miten aiheena on? Soitin taksin ja vitsin sade. Joo. Yritin äsken kuvata jo video, mutta puhelin ei tykkä sadeesta. Ei annanut siksi kuvata meikäläisen videota. Joo. Täällä vähän sataa, niin. Sen ajan mä soin taksin. Joo. Näin on. Ei oo kiva kävellä tässä säässä. Et. Joo. Niin kun mä sanoin, tänä tulee 4 videota tälle ja illalla vielä 2 tälle ja sitten loput häpöttelyt tuokio munamakkina odottelun videoja tulee vaakatasossa ja jotakin muutakin video. Joo. Näin on. Joo. Näin on. Se on sitten toukokuun purkissa. Ja tänään sitten pelistriimiin ja... Ja. Joo. Näin on. Tekee nyt mieli kuvata tälleen pystysuora. Joo. Näin on. Mutta joo, mä lopetan tän videon tähän ja se on moro. Iratanavani, Iratanavani.